Mun nimi on Sari ja mä asun tällä hetkellä Oulussa ja mä toimin Oulun yliopiston kasvatustieteellisen tiedekunnan koulutusdekaanina ja yliopisto-opettajana sitten myös siellä. Se, että jos tässä puhutaan STEM-alojen kiinnostavuudesta tai että miksi olen hakeutunut sinne, niin ei varmaan ihan helppoa niin kuin ymmärtää tästä mun tämänhetkisestä työstä ja siitä, mitä mä siellä teen. Mutta mun ensimmäinen koulutus on ollut tuolta matemaattis-luonnontieteellisestä tiedekunnasta, eli olen fyysikko ja tein myös opettajan pedagogiset opinnot siinä samassa yhteydessä. Eli olen toiminut fysiikan, mutta myös matematiikan ja kemian opettajana lähes 30 vuotta. Olen ollut opettajana alakoulussa, mutta siellä en ole opettanut vain tiettyjä oppiaineita, vaan toimin ihan luokanopettajatyyppisesti. Mutta pääasiassa mun työura on ollut lukion ja yläkoulun opettajana, matemaattisten aineiden opettajana. Se, että miksi olen hakeutunut tälle tavallaan mun ensimmäisen tutkintouran synnyttämälle STEM-alalle, johtuu ehkä siitä, että olen aina ollut kiinnostunut sillä tekemisestä. Olen aina ollut kiinnostunut asioista ja niiden loogisesta toiminnasta sekä siitä, että miksi asiat tapahtuvat niin kuin ne tapahtuvat. Eli mulla on aina ollut paljon sellaisia miksi-kysymyksiä, joihin on halunnut saada jotakin ymmärrystä itselle. Se ymmärrys ei ole välttämättä ollut sitä, että olisin saanut jonkun teknisen vastauksen, vaan se, että olen pystynyt tukemaan omaa ajattelua ja rakentamaan sille mun omalle ajattelulle perusteluita. Ehkä sen voisin vielä sanoa, että kuka on ollut inspiraatio tai miksi on niin kuin lähtenyt tänne uralle, niin koen, että oma isä on ollut tosi merkittävässä asemassa. Hän äitin roolia, mutta isä toistosukupuolta edustavana on antanut mulle tuen, uskonut minuun ja luottanut siihen, että pystyn, vaikka olenkin tyttö. Eli hän on pitänyt mua mukana kaikissa mekaanisten tai teknisten niin sanottujen miesten tehtävien tekemisessä. On ollut kyse auton renkaiden vaihdosta, öljytilanteen kattomista moottorista tai sitten vaikka jostakin rakenteluun liittyvästä asiasta. Olen siis tällä hetkellä kasvatustieteellisessä tiedekunnassa Oulun yliopistossa töissä ja vastaan siellä koulutuksesta ja sen laadusta. Ja siksi minulle on tosi tärkeää se, että STEM-alat saavat vahvaa näkyvyyttä ja arvostusta, ja se arvostus lähtee jo varhaisesta lapsuudesta, eli varhaiskasvatuksen puolelta. Tässä tehtävässä pystyn vaikuttamaan siihen, että miten koulutetaan henkilöstöä varhaiskasvatukseen, luokanopettajakoulutukseen, mutta myös aineenopettajakoulutukseen. Ja siinä koen, että minun STEM-ymmärrykseni ja oma pohjakoulutukseni antaa hyvän pohjan rakentaa myös tulevaisuutta teille nuoret, ja myös teidän jälkeläisillenne tulevaisuuteen. Se, että mikä mun työssä motivoi, on se, että kaikkea sitä, mitä pystyn tällä hetkellä tarjoamaan omille opiskelijoille, niin ne näkyvät myös ehkä tulevaisuudessa ja toivottavasti hyvällä tavalla. No se, että mitä itse odotan tulevaisuudelta, onkin sitten jo aika iso kysymys. Periaatteessa odotan ehkä yleisessä maailmankuvassa sitä, että ihmiset ymmärtäisivät entistä enemmän sitä, että miksi matemaattiset, tekniset STEM-aineet on tärkeitä. Ei ole ainoastaan se, että pitäisi osata jotakin yhtälöitä, pitäisi osata jotakin laskuja laskea. Se on enemmän myös sellainen ajattelun tapa, ajattelun väline ja mahdollistaa asioiden välisten suhteiden ymmärtämistä. Se, että missä olen itse työssä 10 vuoden päästä, niin onkin jo sitten hyvä kysymys, koska reilun 10 vuoden päästä, noin 13-14 vuoden päästä, ehkä olen eläkkeellä, ehkä en ole eläkkeellä. Ja toivon, että tämän lopputyöurani pystyisin vaikuttamaan siihen, että STEM-oppiaineiden, STEM-alojen arvostus lisääntyisi. Te tytöt, mutta yhtä lailla myös pojat. Miettikää tulevaisuuttanne, millä tavalla haluatte saada rakennettua itsellenne tulevaisuuden, jossa te voitte luoda itselle hyvää, mutta myös ympärillenne hyvää. Rakentaa ymmärrystä ja antaa selityksiä ja perusteluita, koska vain selitykset ja perustelut pystyvät luomaan riittävän perusteltuja, oikeita ja ymmärrettäviä vastauksia koko
yhteiskunnalle, koko ihmiskunnalle, mutta myös teille itselle. Tervetuloa opiskelemaan STEM-alalle.